15. ottelu tänään alle 71 kiloisten sarjassa. Punaiseen kulmaan Tomi Kallio, RNC Sportula. Ja siniseen kulmaan Eero Antipaiva, Rest. Ei saa noista, perse taakse ja polvi!
Pommi, pommi! Pommi, voida saada sieltä! Svipkos! Eero! Hyvä Pommi! Etäisyys! Lyönnitte pommi perään! Pidä ylös! Noin! Lyönnitte pommi perään! Hyvä, just tolleen! Hui! Miten tekee? Entä Lotte? Lotte! Lyönnitte pommi! Noin! Pommi! Noin! Kyllä hyvä! Hyvä! Hyvin kiinni pommia sieltä tuonne sarpaan! Tuonne sarpaan, noin! Pidä vaan! Pommi! Hyvä! Avustajat kerästä. Kolmas erä. Hyvä menemään. Tarkasti vaan. Tehkoon sen. Noin! Heti perään! Sama! Työstetään koko ajan! Hyvä! Just nää! Työstetään sen kolmas! Hui! Pompi, noin! Just jatka potku perään sinne! Kulma, Euroopan.
tässä 4